lasten Evo 4 ja Lauronen kentällä ja Rytkönen, Putkinen, Lammin sivu, Itkonen ja Puukkonen, Kuopion urheiluautolla Ford Escort VRC voitti tuonne Simetekään sprintin, kun Rytkösen Anssi 2.31.45, eli siellä Kai Hyttinen, konekuljettaja ja Porot ja yhteistyökumppaneille kiitokset taas. Siellä todella huiman ajan monitorille 2.30.45, eli Rytkönen on siellä ykkösenä, Itkosen Jani kiilaa kolmas. Tekniikka metallikoneessa. Viime vuodelta SM Junnu liikkeellä Konttonen. Koneaseman hoitaja VF kolmosella liikkeellä oleva menevät varmasti peritissä on yleisluokan 8 ja luokan 12 nopeita ja edelleen 300 Sakso, VTS ja 51. Oma kaveristasi Kuutonen, Jukka Olkoniemi, Karukopla Racing Team, Volvo 242. Olkoniemi muuten käsittääkseni ajaa sarjapisteiden voittaja kyllä. Olkoniemeltä hyvää aikaa, kun siellä Jorma Hirvonen 250 meni myöskin uuden Retketuurissa ja riisikuljettaja 4 kertaa voitto, 3 kertaa kakkonen tuolla ykkösenä 25. Siinäkin on sellainen juttu, että